Tervetuloa mukaan UB:n Pohjoismaisten liikekiinteistöjen rahaston salkunhoitajan Mikko Hentisen haastatteluun. Tervetuloa Mikko mukaan myös. Kiitoksia. Lähdetään liikkeelle ensimmäisestä kvartaalista. Miten rahaston alkuvuosi lähti liikkeelle? No sinänsä operatiivisella puolella meni itse asiassa ihan mukavasti. Nettovuokratuotot oli ei nyt ennätystasolla, mutta itse asiassa varsin mukavalla tasolla. Eli tavallaan se NS-kassavirtakone siellä kyllä toimi niin kuin erittäinkin kivasti. Ja sitten tuossa myös operatiivisella puolella, mutta ehkä vähän tällaisia pidempiä prosesseja, niin meillä oli tällaisia muutama kiinteistökehityshanke. Ne on niin kuin hyvinkin pitkiä prosesseja, mutta osa näistä vaatii pieniä kaavamuutoksia ja siellä nähtiin selviä edistysaskeleita, että nehän on varmasti näissä kaikissa vielä muutama mutka matkassa, mutta aina se tuntuu mukavalta, kun muutama mutka on myös takanapäin. Eli sinänsä itse asiassa oli tavallaan asiat meni eteenpäin ja oli kiva, että sai vähän konkretiaa. Pureudutaan vähän vielä noihin lukuihin siellä tuloksen taustalla, niin siellä Norja Kruunu tuki teidän tuottoja, mutta sitten taas käyvät arvot laski vielä jonkin verran, niin ehkä erityisesti kiinnostaa, että mikä vielä tämän käypien arvojen laskun taustalla oli? Joo, leijonaosa siitä käypien arvojen laskusta tuli Suomesta. Norjassakin ihan pientä yksittäisessä kohteessa, mutta leijonaosa tosiaan Suomesta. Käypien arvojen lasku aina niin kuin yleisesti isossa kuvassa tapahtuu yleensä voi tapahtua kahta kautta, eli tapahtuu joku muutos siellä vuokralaisen päässä, eli vuokralainen muuttaa pois tai taloudellinen tilanne heikkenee tai jotain, joka sitten laskee arvioitsijan silmissä sen kiinteistön arvoa. Tai sitten niin kutsuttua tuottovaadetta nostetaan ylöspäin, eli sijoittaja vaatii vain enemmän riskipreemiota tälle sijoitukselle ja vaatii tavallaan enemmän tuottaa, jotta uskaltaa ostaa sen kiinteistön. Ja tässä sitten valuaattori näkee, että tämä Suomen sentimentti otti ehkä askeleen taaksepäin sitten tässä Q1 aikana ja näin ollen sitten tätä tuottovaadetta tai vaateita hieman trimmattiin ylöspäin ja kiinteistön arvot sitten Suomessa laski. Mutta niin kuin mainitsit tässä, niin se Norjan kruunuhan meillä sitten vähän kompensoi tätä. Meillä rahastosta yli puolet on sijoitettuna Norjaan. Norja tuntuu, että ne on vähän sellaisia ihmeellisiä hanhia kyllä siellä, että sama kuin silloin 22, niin kyllähän nekin taas hyötyy tästä energiakriisistä. Eli öljyntuottajamaana niin yksi näitä harvoja Euroopan maita, jotka hyötyy tästä tilanteesta. Mutta sitten kyllähän rahastolle tässä on ehkä vähän kolikolla myöskin kaksi puolta. Eli kiva, että Norjalla menee paremmin, kruunu vahvistuu ja näin edespäin, BKT vahvistuu, se on totta kai positiivista vuokralaisten tavallaan maksukyvyn näkökulmasta, mutta sitten taas toisaalta, niin jos viime vuoden alussa oli vielä puhetta Norjan koronlaskuista, niin ne on varmasti kyllä haudattu tällä hetkellä ainakin vähäksi aikaa. Eli se on sitten nämä kaksi komponenttia, jotka siinä tavallaan tasapainottelee, eli vuokralaiset on varmasti pidemmällä aikavälillä ainakin hyvinkin maksukykyisiä Norjasta tai entistä maksukykyisempiä, mutta sitten se korkokomponentti on siellä se toinen, joka sitten vie taas tavallaan kiinteistösijoittajalle huonompaan suuntaan sitä hommaa. Suomessakin saatiin vähän positiivisia talouslukuja kuin ykkösellä ennen tätä Iranin kriisiä. Toivotaan, että täälläkin päästäisiin vähän ainakin tuohon Norja-vauhtiin ehkä sitten. Toivottavasti ainakin lyhyellä aikavälillä. Tätä toivotaan lujasti. No ehkä kysyn vielä nopeasti tuosta tuottovaatimusten noususta, niin oliko siellä teidän mielestä taustalla nyt tämä nyt nähty korkea nousu ja Iranin kriisi jo, vaikka se osui kumminkin sinne Q1:lle tämä? Joo, tämä Iranin tilannehän lähti tosiaan kyllä Q1 aikana liikkeelle. Ehkä ihan tarkkaan mekään ei sitten osata sanoa tämän ulkopuolisen arvioitsijan ajatusta tässä taustalla, mutta he näki vaan, että sentimentti kautta sitten ehkä jonkinlainen evidenssi niin kutsuttu faktista transaktioista, niin oli sen suuntainen, että arvoja piti ottaa alaspäin, mutta mun menee vähän spekuloimisen puolelle, mutta voi ehkä miettiä tosiaan näin, että jos oli ollut heillä vähän ajatuksia, että okei, arvoa pitää tuoda vähän alaspäin nyt, niin ehkä tämä Iranin tilanne tai Hormuzinsalmen sulkeminen oli se tavallaan viimeinen arkku sitten naulaan tai vähän dramaattisesti ilmastui, mutta se, joka sai sitten tekemään tämän päätöksen, että nyt arvoja pitää vähän tuoda alaspäin Suomessa.
Mainitsit muutamista kiinteistökehityshankkeista. Pystytkö kuvaamaan vähän konkreettisemmin, mitä on taustalla ja ehkä mikä teidän just kiinteistökehityksen painopisteet on tänä vuonna? Joo, mehän ei olla varsinainen kiinteistökehitysrahasto, eli pääasiassa me tehdään tällaisia kiinteistökehityshankkeita, missä parannetaan olemassa olevaa kassavirtaa, tehdään isompia ja pienempiä ja isompia vuokralaismuutostöitä, mutta toki jotkut on sen verran isoja, että vaatii erinäköisiä kaavamuutoksia. Esimerkkinä niin Norjassa me tehdään Kongsberg Gruppenille nyt tällaisia vuokralaismuutostöitä. Ne on hyvinkin isoja hankkeita siellä. Kongsberg Gruppenhan on tämä puolustusteknologiayritys, joka omistaa muun muassa puolet Patriasta, että sinänsä tässä vakavaraiselle vuokralaiselle menee tuolla hyvin, on kiva tehdä näitä ja myöskin maksukykyiselle vuokralaiselle. Sen lisäksi sitten Norjassa meillä on ehkä meille vähän poikkeuksellinen hanke menossa, jossa meillä on tällä hetkellä vuokralaisena Nets, eli tämä maksupääteyritys, mutta heillä on sellainen noin 5 vuotta jäljellä vuokrasopimusta. Se ajatus on tässä, että se toimistokiinteistö itse asiassa siellä Oslossa puretaan tämän vuokrakauden päätyttyä. Ja hyvähän tässä on se, että tämä ei ole missään kehätien varrella sinänsä, vaan vaikka kiinteistö ei ole mikään AAA-luokan toimisto, mutta sijainti on yhden tosi nopeasti kehittyvän alueen, tai nopeasti kehittyvällä alueella ja metroaseman vieressä. Ja Norjassahan tämä rakennusoikeuksien kysyntä on pikkasen erilaista kuin Suomessa. Suomessa rakennusoikeuksilla ei ihan hirveästi tällä hetkellä tehdä kauppaa, kun asuntojen rakentaminen niin jäissä. Mutta Norjassa itse asiassa kysyntä on, voisi sanoa, täysin erilainen. Siinä on vähän taustalla sellainen, että Norjassa oli tästä sääntelyä, joka teki, että pieniä asuntoja ei rakennettu käytännössä ollenkaan. Että jopa niin kuin yksiöiden rakentaminen oli hankalaa tämän sääntelyn takia. 35 neliöisiä, se oli oikeastaan jonkunlainen lattia, että sen pienempiä asuntoja ei tehty, mutta käytännössä ajoi siihen, että asuntojen keskikoot on kauhean isoja, varsinkin uudistuotannossa ollut viime aikoina. Mutta Oslossakin herätty siihen, että aika moni asuu itse asiassa yksin ja haluaisi asua yksiössä. Ja nyt tätä sääntelyä on sitten tämän kasvaneen kysyn takia vähän helpottamassa niin sanotusti, että pienempiäkin asuntoja pystyy nyt rakentamaan. Ja sehän tarkoittaa taas sitten, että usein niissä neliöhinta on kovempi ja se yhtälö on kivempi rakennusyhtiöille. Tämä on sitten aiheuttanut tämän kovan kysynnän näille rakennusoikeuksille siellä Norjassa. Mutta sitten tosiaan Suomen maalta niin pitää tuoda myös yksi esimerkki, eli tuonne Oulun Ideaparkkiin, niin toivottavasti päästään tässä jollain aikavälillä rakentamaan päivittäistavarakauppaa, ja tämäkin on itse asiassa kaavamuutoksen takana tämä, mutta siellä ehkä päästään tai saadaan rakennustyöt käyntiin tuossa syksyn tai ensi kevään aikana, eli tällaisia hankkeita meillä on tässä käynnissä. Okei, eli ihan voi sanoa isoja hankkeita. Isoja hankkeita, toki rahastotasolla mikään yksittäinen näistä ei ole tavallaan ihan valtava, koska niin kuin sanoin, meillä on kiinteistökehitysrahasto, joka haluaa tarjota kiinteistökehitysriskiä, mutta kiinteistötasolla nämä on varsin isoja hankkeita ja sinänsä tässäkin pienistä puroista sitten muodostuu se joki. Eli kun tarpeeksi näitä pieniä hankkeita on liikkeellä, niin sitten siitä muodostuu sitä lisätuottoa myös rahastolle sitten. Mennään markkinatilanteeseen ja viimeksi kun tehtiin videota, niin Iranin kriisi oli ollut just niin kuin muutama päivä päällä ja puhuttiin, että pitkittyessä voisi olla negatiivinen vaikutus sektoriin ja voi sanoa, että kriisi on nyt pitkittynyt, vaikka ehkä nyt taas markkinat veikkaa enemmänkin rauhan puolesta, mutta kukapa sitä tietää, mitä siellä tapahtuu, niin miten näette, millainen vaikutus tällä nyt nähdyllä korkeanousulla ja tällä kriisillä on toisaalta niin kuin kiinteistösektoriin ja sitten taas teihin spesifimmin? No kiinteistösektoriin ehkä Pohjoismaissa niin sanotaan varmasti on ollut vaikutusta, eli on ehkä kyllähän kaikilla tällaisilla erilaisilla kriiseillä ja vastaavaa, sitä epävarmuustekijöillä on aina vaikutusta. Eli moni sijoittaja näkee, että ehkä ei ole se ihan oikea aika nyt painaa kaasua. Toisaalta, mitä me nyt ollaan nähty myös, niin
moni yrittää myös hyötyä tästä tilanteesta ostaja, eli jos se on ollut vaikka joku prosessi käynnissä, niin hintaa neuvotellaan sitten alaspäin, eli kyllä tässä tavallaan korppikotkat on myös ollut liikkeellä, se on huomattu. Mutta sanoisin näin, että mitenkään dramaattisesti ei ole muuttunut kiinteistösektorin tavallaan fiilikset, mutta toki se niin kuin odottavat tunnelmat ja ehkä moni asia vähän niin kuin, jos ei lykkääntynyt, niin ainakin venynyt. Mutta se nyt on ehkä sinänsä ihan luonnollista, että halutaan tavallaan, ei haluta laittaa mitään seistä, että pysäyttää, halutaan mennä edelleen eteenpäin, mutta ehkä kaasu ei enää ole pohjassa monella niin sanotusti, vaan vähän niin kuin seurataan, että mihin tilanne kehittyy, joka on sinänsä ihan luonnollista. Meidän rahaston näkökulmasta, niin toki, kuten mainitsin, niin Norjassa oli kovasti odotettu niitä koron laskuja, mitä useampikin pankki oli veikkaillut tällä vuodelle, ja mekin niitä toivottiin. Mutta nyt sitten toisaalta taas niin ollaan siinä onnellisessa tilanteessa, että Norja tosiaan hyötyy tästä tilanteesta talouden näkökulmasta. Niin aika vähän sitten näyttää, mikä se Norjan. Että taloudella menee tavallaan paremmin, mutta koronlaskutkin on ehkä hautautunut, niin kuten tuossa alussa mainitsin, niin aika sitten näyttää, mikä on se tavallaan plussien miinuksien sitten lopputulema niin sanotusti. Mutta toistaiseksi ei mitään, niin kuin, ei voi sanoa, että olisi nähty mitään valtavia vaikutuksia tällä Lähi-idän tilanteella. Jos mietitään vielä transaktiovolyymien kautta, joka kumminkin kertoo siitä, että miten ostajien ja myyjien tasot kohtaa tällä hetkellä. Ehkä voisi sanoa, Suomessa lähdettiin alkuvuonna ihan niin kuin positiivisin mieli liikkeelle. Ruotsissa meno on ollut kovaa, Norjassa ehkä sitten vähän just rassaa tämä korkeammat korot, mutta yleisesti voisi sanoa, että momentum oli hyvä, positiivinen alkuvuonna. Miten näet, että jos Hormuzissa nyt pysyy kiinni, niin miten transaktiovolyymit kehittyy? Niin, tässä on se 1000 tala kysymys, että pysyykö kiinni vaikka loppuvuoteen asti vai pysyykö kiinni syksyyn, sillä on varmasti jonkunlainen merkitys. Näkisin, että jos tiedetään ihan villiä veikata ilman, että mut hirtetään sitten, jos tämä menee väärin, niin varmaan jos pysyy kiinni, niin varmasti transaktiovolyymit on suunnilleen viime vuoden tasolla. Eli kyllä esimerkiksi, jos puhutaan Suomesta, niin markkina on edelleen vähän niin kuin elpymisvaiheessa. Eli käytännössä niin Lähi-idän tilanne tekee varmasti sen, että elpyminen hidastuu tai pysähtyy, eli jää viime vuoden tasolle, jos salmi ei siellä avaudu ja öljyn hinta laskee. Ja sitä kautta inflaatio-odotukset sitten maltillistu. Mutta ehkä näissä muissa Pohjoismaissa, joissa elpyminen on vähän pidemmällä, niin niissä ehkä sanoin, no mun mielestä se viime vuoden tasolla on varmasti aika niin kuin omasta mielestä ainakin aika sellainen valistunut veikkaus sitten, jos se salmi pysyy kiinni. Mutta paljon nyt on siitäkin myös sitä, että kuinka lujasti se inflaatio lyö läpi, että on sellainen monisyinen, keksitäänkö muita vaihtoehtoisia reittejä öljylle ja näin edespäin. Se on aika haastava kysymys, mutta kyllä tuntuu, että ostajia edelleen on liikkeellä ihan tuossa tänään aamulla näin, että yksi isompi kauppa Suomessakin esimerkiksi julkistettiin ja Ruotsissa äskettäin tehtiin yksi todella iso kauppa, taisi olla eilen julkistettiin, eli ei, markkina ei sinänsä ole missään nimessä niin kuin lähtenyt alta, mutta varmasti hidastunut. Ehkä voisi sanoa, että yksi tukeva tekijä on se, että niin kuin pörssikurssit itsessään niin kuin on mennyt todella kovaa ylös nyt tästä noin niin kuin indeksitasolla, että sieltä alkaa pikkuhiljaa ne tuottopreemiot laskemaan, että sitten varmasti ajatellaan, niin kuin pörsseissä on edelleen mahdollisuuksia, mutta kyllä se huuma on tullut aika kovaa kanssa viime aikoina, että ehkä katsotaan taas vähän vaihtoehtoisia sijoituspaikkoihin kanssa tuolla isommissa piireissä. Se on juuri näin. No mennään vielä lopuksi tuohon teidän rahaston tuottotavoitteeseen, joka on se 7-9% ja alkuvuoden tuottotasolla ollaan noin 4-5% tuottovauhdissa, niin miten päästään tuohon 7-9%? Tämä on erittäin hyvä kysymys. No, ehkä se vastaushan tuli vähän niin kuin siinä alussa myös näistä arvonlaskuista, että jos ne arvonlaskut jäisi pois, niin varmasti oltaisiin jo sitten
hyvinkin lähellä ainakin. Ja sitten, kuten mainitsin, niin meillä on useampi näitä kiinteistökehityshankkeita tai kehityshankkeita, kiinteistöjen parantamishankkeita, miksi niitä haluaa kutsua, niin kuten mainitsin, niin yksittäisinä ne ei rahastotasolla ole mitenkään supermerkittäviä, mutta kyllä me uskotaan, että niistäkin tulee, kunhan ne saadaan maaliin, niin ihan hyvää lisätuottoa rahastolle ja ihan sellaista lisätuottoa, joka näkyy rahastotasolla asti. Eli sanoisin, että kyllä se yhdistelmä näistä nimenomaan, että saadaan näitä mainitsemiani kiinteistökehityshankkeita vietyä maaliin ja niistä sitten realisoitua sitä arvon nousua, mutta myös se tietenkin, että arvot ei kiinteistöissä enää laskisi, niin totta kai se on myös se niin kuin A ja O, jotta sitten sinne päästään. Mutta perustekeminen mun mielestä riittää sinne jo, mutta pitää vaan saada sentimentti vähän paremmaksi ja nämä kiinteistökehityshankkeet maaliin tässä, niin siinä niiden avulla sinne kyllä päästään. Jäädään seuraamaan sitä. Kiitos Mikko haastattelusta ja mukavaa kesää. Kiitos samoin.